tyypillistä puhetta, mitä mä tällä tuon esiin, niin annetaan puheenvuoro Jannelle. Loistavaa, kiitoksia Ilari. Laiskana miehenä niin minä istun. Pyytäisin itse kaikkia keskittymään sen verran, ketä on vähänkään yrittäjiä tai yrittäjiksi pyrkiviä. Ja autokorjaamoalalta kaikki muut paitsi tamperelaiset, niin keskittykää tänne päin, koska mä en halua kilpailijoita itselleni. Mulla on itselläni nyt 3 kuukauden käyttökokemus tästä palvelusta. Ja ensimmäisen kuukauden sain ilmaiseksi ja olen todennut sen, että en varmasti päästä tätä ikinä enää käsistäni. Jokainen yrittäjä, ei pelkästään autokorjaamo yrittäjä, vaan alaa riippumatta, niin oikeasti höristäkää korvianne, koska mä uskon, että jokaisella toimialalla on tämä sama ongelma. Asiakaspalvelussa vastaamattomat puhelut. Ja puheluissa nimenomaan se, että kuinka me hoidetaan niitä takaisin päin ja millä aikasyklillä. Niin tästä mulla on muutamia hyviä esimerkkejä. Viimeisimpänä perjantaina luovutettu auto, mikä toi meille tasan tarkkaan 5000 euroa firmalle liikevaihtoa sen takia, että me soitettiin asiakkaalle takaisin. Pelkästään autokorjaamoalalla on se ongelma ollut yleisesti jo vuosia, että ihmisten on vaikea tavoittaa korjaamolta ketään silloin, kun hätä on lähinnä ja että hätä on suuri. Ja tämän palvelun avulla me pystytään oikeasti tavoittaa kaikki asiakkaat takaisin. Ja 3 kuukaudessa me ollaan saatu meidän asiakaspohjasta niin hyvää palautetta, että me ei ikinä enää luovuta tämmöisestä palvelusta, koska asiakkaat oikeasti ihmettelee sitä, että te oikeasti soitatte takaisin. No, jokainen yrittäjä voi kuvitella, että kun hän kuulee omissa korvissaan tämän sanan, että soitatte oikeasti takaisin ja asiakas on ihmeissään, hän on ikuisesti teidän. Sen jälkeen te pystytte tekemään hänen myyntiin, missä, mikä tahansa toimiala onkaan, koska nykypäivänä asiakkaat vaatii palvelua. Ja tämä on yksi palvelun parhaimmista osapuolista, että me oikeasti pystymme soittamaan takaisin. Mä väitän, että monella korjaamolla on se ongelma, että yritetään katsoa siitä kännykän ruudusta niitä numeroita, että mikä on se vastaamaton puhelu. Ja sitten jos meillä on soittorinki, että meillä on vaikka töiden vastaanotossa 2 tai 3 ihmistä, niin se puhelin soi niin kuin aina seuraavaan ja seuraavaan ja seuraavaan puhelimeen. Niin me ei enää tiedetä, että kuka on vastannut ja kuka ei ole vastannut. Sitten me jutellaan keskenään siinä vastaanotossa, että oletko soittanut, oletko hoitanut varsinkin renkaanvaihdon yhteydessä. Niin ei me voida oikeasti hoitaa niitä kaikkia asiakkaita tasapuolisesti ja me ei saada poimittua niitä. Mutta tämä palvelu antaa sen mahdollisuuden, että se päivittyy 1/2 minuutissa suoraan meidän nettiportaaliin. Ja me päästään siitä näkemään, että onko se kaveri siinä viereisellä pöydällä vastannut vai ei. Jolloin me päästään soittamaan saman tien sille asiakkaalle takaisin. Ja hänellä voi olla tietenkin mikä tahansa hätä siellä tien päällä. Toki se on toimialasta riippuvainen, se voi olla vaikka metalliala tai ravintola-ala tai mikä tahansa toimiala. Mutta jos asiakkaalla on oikeasti hätä ja me soitetaan hänelle takaisin, hän on ikuinen asiakas meille. Ja tänä päivänä asiakkaat vaatii palvelua enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Tästä syystä esimerkkinä viime perjantaina, eli siis eilen luovutettu auto, kuluttaja-asiakas oli soittanut 3 eri korjaamoon Pirkanmaalla. Hän ei ole koskaan käyttänyt Pirkanmaalla mitään korjaamopalveluita aikaisemmin. Hän soitti 3 eri autokorjaamoon ja me oltiin ainut, kuka soitti hänelle takaisin. Kävi ilmi, että tämä oli tämmöinen kolaritapaus, että rouva oli ajanut auton mettään ja auto tuli meille tutkittavaksi. Niin tällä hetkellä lasku odottaa vakuutusyhtiölle 4500 euroa plus lisäksi hän maksoi meille jo 500 euron oman vastuun ja autovuokran sun muut. Eli 5000 euron kauppa tuli siitä kiinni, että me soitettiin sille asiakkaalle takaisin. No jos me pystytään joka päivä soittamaan yksi tämmöinen puhelu asiakkaalle takaisin, niin paljonko se meille yrittäjille oikeasti teettää niin kuin liikevaihtoa per kuukausi? Mä katsoin numerot eilen ennen kuin mä lähdin tänne, niin mä kuvittelin etukäteen, että oikeasti mulla jää niin kuin soittamattomia puheluita semmonen ehkä 20-50 kuukaudessa, mitä jää niin kuin hoitamatta, että asiakkaat ei tavoita meitä. Mutta se oli kaukana todellisuudesta. 1.11.–17.11. mulla oli jäänyt yrityksessä 269 hoitamatonta puhelua. Vastaamatonta, eli mitä asiakkaat oli soittanut meille päin, niin he ei joku pysty vastaamaan. Kaikki oltiin kumminkin hoidettu, niin niistä 269 puhelusta 172 puhelua oli
syntynyt kauppaan, kun mä soitin takaisinpäin niille asiakkaille, niin niistä tuli rahaa firmalle. Lopulta oli jotain valmistuskyselyitä, hinta-arvioita sun muita. Mut voitte kuvitella jokainen omalla kohdallanne, että jos teille syntyy vaikka 50 vastaamatonta puhelua ja jos te 30 pystytte niistä hoitamaan kotiinpäin kuukauden aikana, niin mä uskon, että tää tuo aika paljon teille liikevaihtoa joka ainoalle yritykselle takaisin. Ei pelkästään korjaamo-alalla, vaan myös jokaisella toimialalla. Ja mä olin alkuun vähän skeptinen tähän niin kun, palveluun, koska mä oletin itse, että no kyllähän mä nyt pystyn hoitamaan ja mä näen ne sit kännykkän ruudulta ja mä voin laskea ne ruutupaperille numerot, että tohon on soitettu ja tohon on soitettu. Ja itse asiassa ensimmäisen kahden viikon jälkeen mä olin jo myyty tähän palveluun ja mä haukun jo ton Ilarin. Oikeasti voisitte kuulla, miten mä haukuin ton Ilarin, että helvetti on tullut 3 vuotta liian myöhässä mulle tarjoa tämän palvelun. Mut se että niin kun, tää palvelu on semmonen, että tätä oikeasti on vaikea ylittää. Ja jokainen korjaamusyrittäjä, tai yleisesti ottaen yrittäjä, ketä niin kun taistelee sen kanssa, että pystyykö vastaamaan siihen huutoon, mitä kenttä ja kuluttajat huutaa. Koska nykypäivänä kuluttajat on mun mielestä semmosia asiakkaita, että kun ne kerran soittaa, ne soittaa jo toiseen paikkaan, ne soittaa kolmanteen, ne soittaa neljänteen. Ja jos sä olet se ihminen, kuka soittaa takaisin, hän saa semmoisen palvelun, mitä hän ei ole koskaan aiemmin pystynyt saamaan, että joku soittaa takaisinpäin, niin se asiakas on sulla vuosia ja vuosia ja vuosia sen jälkeen vakioasiakkaan. Oli toimiala mikä tahansa. Toimit hierojana, autokorjaajana, minä tahansa, niin sä et voi missata tätä palvelua. Ja vaikka te olisitte tänään nyt tuolla kauempana, niin kattokaa tätä naamaa, mikä täällä lavalla on tällä hetkellä, koska me ollaan Ilarin kanssa sovittu sillain, että kaikki ketä ottaa tämän palvelun käyttöön meidän kautta ja tuutte hakemaan multa käyntikortin, niin te saatte kuukauden koekäytön ilmaiseksi. Te ette voi menettää mitään. Te seuraatte vaan sen tilanteen, että mitä te olette aikaisemmin ollut ja paljonko teidän myynti on noussut tämän seuraavan kuun aikana. Olisi sitten joulukuu, tammikuu, helmikuu, mikä tahansa. Mutta ottakaa tämä palvelu kuukaudeksi käyttöön ilmaisiksi ja miettikää sen jälkeen, että tarvitteko vai ette. Mä annan teille jokaiselle käyntikortin, kuka repäsee mua hihasta, potkaisee polveen, tukistaa, mitä tahansa, saa antaa suukon poskelle, tälle ainoastaan naisille. Mitä tahansa, millä te otatte sen kiinni, mutta tulkaa nykäseen mua hihasta, jotta mä voin antaa teille oikein kortin, että saatte oikein koodin ja pääsette kokeilemaan tätä palvelua. Mutta mä en ikinä luovu tästä. Taidan antaa vielä puheenvuoron tässä kohtaa Samille, Ilarille tai sitten Jarkolle tai kuka heistä halutaan tulla puhumaan. Kiitos mun puolesta.